Niin, nyt olisi pientä päivitystä tähän syksyn tapahtumiin. Harvakselta on näitä videoita tullut ja mulla on yksi kauravideo kuvattuna, mutta en ole kerinnyt sitä sitten eritoimaan ja laittamaan YouTubeen, kun ei siinä paljon hommaa, mutta tässä on pitänyt yrittää puida ja tehdä muita hommia niin paljon, niin on jäänyt sitten tekemättä, jotta nyt on vielä 15 hehtaaria vähän yli ohraa puimatta ja nyt on ruvennut sitten satelemahan, mutta mä en ole niitä oikein ennemmin voinut puida, kun toi mepu laitto tuonne siilon päälle on ollut vähän tihkaassu. Mutta se nyt toissapäivänä saatiin sinne, toissapäivänä se nostettiin tuonne huipulle ja eilen sinne vedettiin sähköt. Tai kytkettiin sähköt, jotta niin nyt saa tuonne siilohon taas päästettyä ohria. Niin. Sikäli asiat olisi nyt sitten kunnossa ja mulla on ollut näitä valokuvaamisiakin niin paljon, että se on mennyt useampi poutapäivä ihan niissä hommissa. Mutta, ja nyt sitten toissa yönä satoo 16 milliä ja viime yönä satoo 10 milliä tai tässä aamulla, niin ei nämä puintipäivät oikein ole sitten häävissä. Nyt vasta oikein on tämä maakin kastunut niin, että täällä on lätäkköä ja kuralla, että tämä jo koko kesän sateista tullut tällaiseksi vielä. No. Mulla on tosiaan se kauranpuintivideo, mä meinaan sen laittaa nyt sitten tässä ihan lähiaikoina ja sitten mä voin tehdä tästä kuivaajasta sellaisen pienen tilannekatsauksen, että kuinka täällä on hommat lähtenyt pyörimään. Pääsääntöisesti ainakin tuntuu, että on toiminut. Sitten tänä päivänä kävi karko tässä pihalla ja se toi tällaisen paketin. Uuden istuimen tuohon 399. Se vanhaan onkin aivan rikki jousituksesta ja niin. Tuon pitää nyt laittaa sitten kun kerkiä ja sitten siinä pitäisi valokkin käydä läpi, tuoda vähän tälle vuosituhannelle. Mutta sellaista on odotettavissa, kunhan tästä nyt keritään. Seuraavassa videossa sitten nähdään. Moro!